Itsenäisyyspäivää. Suomi täyttää tänään 105 vuotta. En tiedä kuinka monta suomalaista on vielä elossa, jotka on elänyt ennen Suomen itsenäisyyttä. Joku saattaa vielä olla. Olen Mika Aibeling ja saan tänään toimittaa tämän messun ja musiikissa palvelee Teresa Jesche. Aloitamme viisikielisen laululla 299. Jumala siunatkoon messumme. Tämä pieni maa jalkojen alla, taivas suunaton päällä maan, ovat seuranneet koko matkani ajan. Tämä pieni maa kaikkialla, ystäväni on tänne jään, kunnes askeleet vievät yli viimeisen rajan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkani tehdessään, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkani tehdessään, olen kansalainen kahden maan. Olen tuntenut tuulen tuoksun, olen kuullut muen pauhinan. Olen nähnyt sen, kun sataa valkoista lunta. Olen huomannut ajan juoksun, nähnyt varjojen kasvavan. Mutta pelkään, unelmani ei ole unta. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkani tehdessään, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkani tehdessään, olen kansalainen kahden maan. Täällä työni teen, itken ja nauran, raivaan peltoni, kynnän maan. Rauhan siemenen, vaivan riitan ja sotin. Kerran paikalleen lasken nauran, kerran viljani korjataan. Silloin tiedän sen, olen viimeinkin kotiin. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Tiedän minne matkani tehdessään, olen kansalainen kahden maan. Jalat pidän mullassa maailman, katsellani taivasta tavoitan. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimen. Rakkaat kristityt, itsenäisyyspäivä on tietysti kansallinen juhlapäivä. Itsenäisyytemme alkuajoista lähtien on silloin valtiovallan määräyksestä pidetty Jumalan palvelus. Myös kirkkojärjestys edellyttää, että Jumalan palvelus pidetään itsenäisyyspäivänä ja valtiollisten tilaisuuksien yhteydessä niin kuin siitä on säädetty tai erityisiä tilaisuuksia varten määrätty. Jumalan palveluksessa kiitetään vapaudesta, joka maallamme on, ja itsenäisyydestä, sekä rukoillaan isänmaa ja kansan puolesta. Ja kun me ajattelemme kansaamme, niin tämä maa todellakin tarvitsee rukousta. Ja sen takia on todella hyvä, että meillä on itsenäisyyspäivän Jumalan palvelus.
Jumala on meitä kohtaan hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä, kun käännymme pois, niin meitä itseämme kuin kansamme. Hän etsii meitä, kun eksymme. Siksi saamme tulla rohkeasti ja luottavaisesti hänen eteensä ja tunnustaa hänelle syntimme ja syyllisyytemme, kuultuamme ensin Jumalan pyhää lakia ja jonka jälkeen tunnustamme hiljaisessa synnintunnustuksessa ensin omat syntimme ja sitten synnintunnustuksen 706 sanoin yhteisesti. Ja Jumala puhui kaikki nämä sanat ja sanoi, minä olen Herra sinun Jumalasi. Älä pidä muita jumalia minun rinnallani. Älä tee itsellesi Jumalan kuvaa. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä, sillä Herra ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. Muista pyhittää lepopäivä, kunnioita isäsi ja äitiäsi. Älä tapa, älä tee huorin, älä varasta. Älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Älä himoitse lähimmäisesi huonetta, älä himoitse lähimmäisesi vaimoa, äläkä hänen palvelijaansa, palvelijatartaan, härkäänsä, aasiansa, äläkä mitään, mikä on lähimmäisesi omaa. Hiljennymme synnin tunnustukseen. Oi sinä kaikkein armollisin, ristiin naulittu Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaista syntistä ja katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin, kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä, niin kuin Pietari, itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin, ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Jeesus sanoo, ystäväni, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan anteeksi. Hänen palvelijanaan julistan sinulle tämän synnin päästön hänen ristinkuolemansa perusteella Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiittäkäämme ja rukoilkaamme. Jumala, Isämme, me kiitämme sinua siitä, että Jeesus Kristus on avannut tien sinun luoksesi. Vahvista uskoamme, lisää toivoamme ja uudista rakkauttamme. Suuri Jumalamme, kiitämme sinua isänmaasta, kiitämme vapaudesta ja itsenäisyydestä. Kiitos myös siitä, että pyhä sanasi on jo kauan vaikuttanut keskellämme. Auta meitä säilyttämään kestävät ja muuttumattomat arvot, sanasi ohjeet ja usko poikaasi Jeesukseen Kristukseen. Tätä rukoilemme hänen nimessään. Aamen. Tämän itsenäisyyspäivän Vanhan testamentin teksti ensimmäinen lukukappale on kirjoitettuna 5. Mooseksen kirjan 8. lukuun ja nousemme sitä kuulemaan. Kun sinä syöt ja tulet ravituksi, niin ylistä Herraa sinun Jumalasi siitä hyvästä maasta, jonka hän on antanut sinulle. Varo, ette unhota Herraa sinun Jumalasi ja muista noudattaa hänen käskyjänsä, oikeuksiansa ja säädöksiänsä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan. Kun sinä syöt ja tulet ravituksi, kun rakennat kauniita taloja ja asut niissä, kun karjasi ja lampaasi lisääntyvät
Ja kun hopeasi ja kultasi lisääntyy, ja kaikki mitä sinulla on lisääntyy, niin älköön sydämesi ylpistykö. Äläkä unhota Herraa, sinun Jumalaasi, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Kuljetti sinua suuressa ja hirmuisessa, myrkyllisten käärmeiden ja skorpionien ja kuivien vedettömien maiden erämaassa. Vuodatti sinulle vettä kovasta kalliosta ja antoi erämaassa sinulle mannaa syödä, jota sinun isäsi eivät tunteneet, nöyryyttääksensä ja koetellaksensa sinua ja lopuksi sinulle hyvää tehdäksensä. Älä ajattele sydämessäsi, oma voimani ja oman käteni väkevyys on hankkinut minulle tämän rikkauden. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Ja toinen lukukappale on Jaakobin kirjeen 3. luvussa. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksellaan viisauden sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämessänne, niin älkää kerskatko, älkääkä valhetelko totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Sillä missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdas, sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile, ei teeskentele. Vanhuskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhan tekijöille. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Siunaamme pyhä koulu. Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme jokaisesta lapsesta, jonka olet seurakuntaamme antanut. Herra, me pyydämme, että sinä siunaat heitä. Siunaat tämänkin kertainen pyhäkoulu ja Evelina, joka tänään toimii opettajana. Anna Herra sanasi, avaa sanasi lapsille ja avaa Herra heidän sydämensä ottamaan vastaan sinun lahjasi. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja laulamme virsikirjasta numero 31. Yeah.
Tämän itsenäisyyspäivän evankeliumiteksti on kirjoitettuna Johanneksen evankeliumin 8. luvussa ja nousemme sitä kuulemaan. Niin Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani, ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. He vastasivat hänelle, me olemme Abrahamin jälkeläisiä, emmekä ole koskaan olleet kenenkään orjia. Kuinka sinä sitten sanot, te tulette vapaiksi? Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja, mutta orja ei pysy talossa iäti, poika pysyy iäti. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Tämä on pyhä evankeliumi. Itsenäisyyspäivä on suuri kansallinen juhlapäivä. Ja siksi on vaara, että itsenäisyyspäivien saarnoistakin tulee juhlapuheita, joista kristillisyydestä muistuttaa lähinnä kiitollisuus Suomen itsenäisyydestä, mutta muuten puhe pyrkii luomaan enemmän juhlavaa tunnelmaa itsenäisyyspäiväksi kuin tarkastelemaan asioita Jumalan sanan valossa. Näin ei kuitenkaan tule tehdä. Väärille profeetoille on ollut ja on yhä ominaista se, että julistetaan sanomaa ihmisten korvasyyhyyn eikä totuudenmukaisesti. Väärät profeetat julistavat mieluisia asioita, eivät tosiasioita. He julistavat rauhaa, vaikka rauhaa ei ole. Profeetta Jesajan kirjan 30. luvussa jakeissa 9-11 sanotaan, sillä he ovat niskoitteleva kansa, ovat vilpillisiä lapsia, lapsia, jotka eivät tahdo kuulla Herran lakia, jotka sanovat näkijöille, älkää nähkö, ja ennustajille, älkää ennustako meille tosia, puhukaa meille mieluisia, ennustakaa silmän lumetta, poiketkaa tieltä, väistykää poluilta, viekää pois silmistämme, Israelin pyhä. Me emme kuitenkaan tahdo olla niitä, jotka pettävät kansaa lämpimillä puheilla, vaan tahdomme olla niitä, jotka herättävät Jumalan luomia ja Kristuksen lunastamia ihmisiä seuraamaan Herra. Tarkastelemme ensin saarnatekstiämme yksittäisen kristityn ja seurakunnan kannalta ja sitten Suomea, sen itsenäisyyttä ja vapautta. Jeesus sanoo saarnatekstimme ensimmäisessä jakeessa, jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Jeesuksen sanassa pysyminen ei ole hänen opetuslapselleen vaihtoehto, vaan elinehto. Antoihan hän ennen taivaaseen astumistaan käskyn tehdä kaikki kansat opetuslapsikseen, ja tähän opetuslapseuttamiseen kuului opettaminen pitämään kiinni kaikesta Jeesuksen opettamasta. Tuli kastaa ja opettaa noudattamaan kaikkea, mitä Jeesus oli opettanut. Koska Jeesus on Jumala, ja koska hän opetti meitä pitämään kiinni koko Raamatusta, näin meidänkin tulee tehdä. Tätä on vaikea korostaa kylliksi. Pysyäksesi elämän tiellä, lue Raamattua. Pysyäksesi hengellisesti elossa, lue Raamattua. Etsiäksesi Herran kasvoja, lue Raamattua. Kyse ei ole jostakin ansiollisesta suorituksesta, jonka Jumala sitten palkitsisi pelastuksen lahjalla. Kyse on elämän leivän syömisestä. Pyhä Henki vaikuttaa meissä kaikkea sitä hyvää, mitä Jumala haluaa meissä tapahtuvan. Hän vaikuttaa sanansa kautta. Sana opastaa, sana varoittaa, sana lohduttaa.
Kun ihminen joutuu hengelliseen luopumukseen, hän erkaantuu sanasta. Sitä edeltää yleensä vieraantumisprosessi. Sana jää syrjään. Ei enää lueta Raamattua, eikä tulla sanan kuuloon. Tähän samaan kokonaisuuteen kuuluu sanan vääntely. Raamattua ei enää luetakaan sillä mielellä, mitä Jumala haluaa sanallaan sanoa minulle, vaan lähtökohdaksi on tullut, miten voisin tulkita Raamattua siten, että se mahdollisimman vähän häiritsisi synnillistä elämääni. Toisin sanoen, ei mitä Jumala tahtoo sanoa minulle, vaan miten minä haluan ymmärtää tämän Raamatun kohdan. On hyvin luonnollista, että tämän jälkeen Raamatun lukeminen jää helposti kokonaan syrjään, sillä on työlästä pyrkiä selittämään Raamattua väärin. Jumalan sanaahan verrataan lamppuun. Valoisassa on vaikea olla näkemättä sitä, mitä valo paljastaa. Pimeässä on paljon helpompaa olla näkemättä. Siksi pimeys miellyttää sitä, joka ei halua nähdä. Samoin Raamatusta henkisesti erkaantunut ihminen haluaa tehdä elämänsä helpommaksi, joten Raamatun toistuvan tahallisen väärintulkinnan ongelmasta hän vapautuu luopumalla kokonaan Raamatun lukemisesta. Jos sinä huomaat, että sana ei maistu, niin ymmärrä, että tilasi on vakava. Rukoile Herraa avaamaan sydämesi hänen sanalleen ja hänen sanansa sydämellesi. Pidä kuitenkin kiinni hyvistä tavoista lukea Raamattua ja käydä kirkossa ehtoollisella ja rukoilla. Vaikka et näillä teoilla mitään ansaitse, ne ovat omiaan pitämään sinut elämän tiellä. Jos sinut on vaikkapa kutsuttu Tampereelle häihin, et sinä hääkutsua ansaitse sillä, että automatkalla Tampereelle käännät tiemutkassa rattia. Ohjauspyörää mutkassa kannattaa kuitenkin kääntää, sillä et pääse perille, jos et sitä tee. Jeesus kertoi siis, että hänen sanassaan pysyminen kuuluu hänen opetuslapsenaan olemiseen. Sitten hän kertoi, mitä vaikutuksia tällä sanassa pysymisellä on. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Ihmiset eivät aina halua tulla tuntemaan totuutta, varsinkaan itsestään. Tämä Jeesuksen sana kuitenkin kertoo, että hänen sanassaan pysyvä sekä oppii tuntemaan totuuden, ja että tuo totuus on tekevä sanassa pysyvän vapaaksi. Jeesuksen sanat ovat siis vapaaksi tekevää totuutta. Oikeuden istunnossa totuus ei rikollista vapauta, vaan tuomitsee. Siksi me syntiset luonnostamme pelkäämme totuutta. Jumalallinen totuus kuitenkin vapauttaa. Käy kyllä ilmi, että olemme syntisiä ihmisiä, mutta Jumalan sanan todeksi tunnustava saa myös olla osallinen siitä anteeksi antamuksesta, jonka Jeesus on omalla kärsimyksellään ja kuolemallaan aikaan saanut. Moni haluaisi ohittaa totuuden ja elää vapaana syntiensä seurauksista. Tämä ei kuitenkaan ole mahdollista. Jumalan tulee saada opettaa meidät tuntemaan totuus, jotta vapautuisimme. Opimme tuntemaan totuuden niin synnistä kuin armahduksestakin. Tästä samasta asiasta Raamattu opettaa muuallakin. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jumala haluaa meidän katsovan sanansa peiliin. Hän haluaa meidän näkevän ja tunnustavan syntimme. Mitään hyvitystekoa hän ei meiltä odota. Sellaista, jolla me hänelle tekoamme yrittäisimme hyvittää. Jeesus Kristus on jo täydellisesti hyvittänyt tekomme ja maksanut tekojemme seurauksen. Se, mitä Jumala tahtoo meiltä, on kiitos siitä,
mitä hän on tehnyt ja miten hän antaa anteeksi. Ja toki tuo kiitollisuus on hyvä ilmentyä myös Jumalan sanan noudattamisena. Muistan nuoruudessa ymmärtäneeni Jumalan sanan totuuden vapauttavaa toimintaa toisellakin tavalla. Moni uskova saattaa olla epävarma, onko jokin asia syntiä vai eikö. Tällöin hän saattaa ikään kuin varmuuden vuoksi kokea jonkinlaista pahaa omatuntoa kyseisestä asiasta. Oivalsin, että Raamatun erehtymättömyyden tunnustaminen, Jeesuksen sanassa pysyminen vapauttaa. Kun tunnustan, että se mitä Raamattu sanoo synniksi on syntiä, voin olla vapaa, kun minun ei tarvitse kantaa pahaa omatuntoa nauttiessani vapaasti niistä asioista, joita Raamattu ei synniksi sano. Jeesus on tullut vapauttamaan meidät. Hänen sanansa ja tekonsa vapauttavat meidät, kun otamme ne vastaan. Mitä sitten on tuo vapaus? Se on vapautta synnin syyllisyydestä ja kahleista. Se on vapautta myös itse synnistä ja syntisyydestä. Saamme tässä ajassa jo elää tätä vapautta todeksi, vaikka perisyntinen luontomme vielä riippuu meissä kiinni. Iankaikkisuudessa vapautemme saa olla täydellistä. Jumalan poika tekee meidät vapaiksi. Siksi suhteemme häneen on elämämme tärkein asia. Lukemattomia kertoja hän on sanassaan sanonut tähän tapaan: älä pelkää, sillä minä olen sinun kanssasi. Kun Jeesus on kanssamme, niin meillä ei ole mitään pelättävää. Kukaan ei voi riistää meitä hänen kädestään, sillä hän on suurempi kuin kaikki. Jumala on antanut Suomellekin vapauden. Siitähän itsenäisyydessä keskeisesti on kysymys. Paavali kertoi, että hänellä oli kipu oman kansansa tähden. Hänellä oli kipu, koska Israelin kansa ei tuntenut Herraa. Meillä tulisi olla vastaavallinen kipu oman isänmaamme ja sen asukkaiden tähden, oman kansamme tähden. Vaikka Jumala on ollut Suomelle todella hyvä, tämä kansa on kääntänyt sille järjestelmällisesti selkänsä ja yhä määrätietoisemmin. Kun olen saanut perehtyä jonkin verran Suomen historiaan siitä näkökulmasta, miten Suomi on turvautunut Jumalaan ja miten Jumala on vastannut tähän turvautumiseen, niin se on ollut puhuttelevaa. Talvisodan sytyttyä reilut 83 vuotta sitten Suomi oli suuressa hädässä. Kansamme oli paljon pienempi kuin Ukrainan nyt kärsivä kansa, eikä meillä ollut mitään massiivista aseapua, joka olisi virrannut maahamme. Itse asiassa itsenäisyyspäivänä 6. joulukuuta presidentti Kyösti Kallio rukoili Suomen kansan puolesta tavalla, joka on erittäin puhutteleva ja siihen kannattaa meidän kaikkien perehtyä. Mutta tuossa sodassa joulukuun aikana Neuvostoliitto aikoi jo katkaista Suomen ja päästä Ruotsin rajalle. Joulukuun 17. päivä tilanne oli hälyttävä. Tuossa tilanteessa presidentin rouva, joka oli myös uskovainen, Kaisa Kallio, kehotti radiopuheessaan kansaa rukoilemaan. Moni puhetta kuunnellut otti kehotuksen vakavissaan. Lakkeja otettiin pois, polvistuttiin, itkettiin ja huudettiin Jumalan puoleen. Seuraavana päivänä Pelkosenniemen taistelussa tapahtui ratkaiseva käänne. Tapahtui yksi talvisodan ihmeistä. Vaikka suomalaiset oli ryhmittäytynyt tuon vastaoperaation alivoimaisena ja vesisateessa, operaation lopussa pakkasta oli lähes 40 astetta, mikä hyydytti Neuvostoliiton motorisoituja joukkoja. Muutakin ihmeellistä tapahtui. Taistelun muistomerkki antaa kunnian hänelle, jolle kunnia kuuluu. Muistomerkissä lukee: Pelkosenniemen taistelu 18.12.1941.
1939 tässä auttoi Herra. Jumalan turvaaminen näkyi konkreettisesti myös jatkosodassa. Suomi otti vakavasti sen, mitä Raamattu sanoo, sillä Jumalan turvaaminen ei ole sen Jumalan turvaamisen julistamista. Se on konkreettista toimintaa, Jumalan kasvojen etsimistä, hänen sanansa lukemista, sen mukaan elämistä. Niinpä 1942 Natsi-Saksan ollessa vahvimmillaan, ja nyt Suomella oli vahva liittolainen, ja tämä vahva liittolainen halusi, että Suomi luovuttaa juutalaisväestönsä heille tuhottavaksi. Mutta Suomi ei luovuttanut, eikä myöhemminkään tänne paineita juutalaisia. 8 luovutettiin joidenkin kelvottoman toiminnan takia, mutta valtiona Suomi ei luovuttanut juutalaisia. Suomen toiminnan kannalta keskeinen oli profeetta Obadian kirjan sana. Tuskin moni suomalainen edes muistaa, että Raamatussa on sellainen kirja kuin Obadian kirja. Mutta sieltä löytyy keskeinen sana tähän. Älä seiso tienhaarassa hävittämässä hänen pelastuneitansa. Älä luovuta hänen pakoon päässeitänsä ahdistuksen päivänä. Sillä lähellä on Herran päivä kaikkia pakanakansoja. Niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Kosto sinun teostasi kohtaa sinun omaa päätäsi. Sille, joka ottaa Jumalan sanan vakavasti, tämä on todella vakava sana siinä vaiheessa, kun tehdään valintoja siitä, että haluammeko me olla sillä puolella, jota kohtaa se hänen tekonsa, että hän on armahtanut juutalaisia ja päästänyt, säilyttänyt heidät turvassa, vai haluaako hän, että häntä kohtaa hänen omat tekonsa, että hän on luovuttanut Jumalan sanan vastaisesti juutalaisia tapettavaksi. Ja hyvin konkreettisella tavalla jatkosodassakin oli tilanteita, joissa Jumala selkeästi auttoi. Yksi sellainen tilanne oli, kun oli yhdellä rintamalohkolla juuri silloin uskovainen johtaja, ja yli kymmenen neuvostopanssaria tunkeutui, tai ilmeisesti vieläkin enemmän, mutta tunkeutui Suomen linjojen läpi, eikä ollut mitään puolustusta enää takana. Ja siinä vaiheessa tuo uskovainen johtaja oli rukoillut ja ilmaissut, että jos Herra, sinä et nyt ilmesty, niin mikään ei meitä pelasta. Ja tuli ihmeellinen tieto siitä, että nuo läpimurron tehneet joukot olivat pysähtyneet. Ja Suomi kerkesi saada puolustuksen kuntoon. Ja myöhemmin neuvostoarkistojen avauduttua selkisi, mitä niin kuin ihmisten näkökulmasta oli tapahtunut. Sinne oli tullut virheellinen tieto, että suomalaiset ovat iskeneet selustaan, ja silloin nämä läpimurron tehneet epäselvässä tilanteessa ryhmittäytyi siilipuolustukseen. Ja kun ei siellä ollut mitään suomalaisia siellä perässä, vaan siellä oli seuraava osasto tulossa ja panssareilla eteenpäin Suomea kohti, ja ne näkivätkin, että siellä on piiput vastassa, ja syntyi ihan Raamatun mukaisesti sellainen tilanne, jossa Jumala johti nämä hyökkääjät ampumaan toisiansa, ja se oli yksi semmoinen tärkeä seikka, mikä pelasti Suomea. Mutta mitä me voimme tehdä tänä päivänä, kun me näemme ihan konkreettisella tavalla, että tämä kansa etenee aivan toiseen suuntaan? Me näemme sen, että tämä kansa ei kunnioita Jumalaa, ei turvaa häneen, ei kunnioita isyyttä eikä äitiyttä, ei kunnioita lapsen henkeä. Erityisesti seksuaaliasioissa se on hylännyt kaiken sen, tuntuu hylänneen, mitä Jumalan sana sanoo. Se ei kunnioita rehellisyyttä, se ei kunnioita ihmisen mainetta, ja se himoitsee kaikenlaisia Jumalan tahdon vastaisia asioita. Mitä meidän sitten pitää tehdä? Mitä me voimme tehdä? Toisen aikakirjan 7. luvussa on kohta, jonka haluan lukea, jakeet 13 ja 14. Jos minä suljen taivaan, niin ettei tule sadetta, jos minä käsken heinäsirkkain syödä maan, tai jos minä lähetän ruton kansaani, mutta minun kansani, joka on otettu minun nimeni, nöyrtyy, ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani,
ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Tämä on Jumalan sana, tämä on Jumalan lupaus. Se, mikä tässä on syytä huomata, että kun me usein toivomme, että tämä kansa tekisi parannuksen, niin mitä tässä sanotaan? Tässä kerrotaan siitä, että Jumala on se, joka niin kuin on tämän vaikeuden tuonut tälle kansalle, mutta hän sanoo siinä, että mutta minun kansani, joka on otettu minun nimeni, nöyrtyy, ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palaajat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta. Me, jotka uskomme Jeesukseen, olemme aivan erityisellä tavalla Jumalan kanssa. Kyllä tähän kansaan kuuluu myös ne jäsenet, jotka on kastettu ja kuuluvat Jumalan kirkkoon, ja niin kuin, kyllä heitäkin kutsutaan. Mutta meidän ei tulisi odottaa, että se parannus lähtee tästä maailmasta, että se lähtee niistä ihmisistä, jotka eivät elä Jumalan yhteydessä, vaan samalla tavalla kuin tuomiot lähtevät Jumalan seurakunnasta, niin samalla tavalla herätys sen tulisi lähteä meistä. Että me teemme parannuksen, me etsimme Jumalan kasvoja, ja niin kuin pyrimme ojentautumaan sen mukaan, mitä sana sanoo. Herätyksen tulee alkaa meistä. Meidän tulee olla rohkeita kristittyjä, niitä, jotka eivät Herransa ja Herransa sanoja häpeä. Ja sillä tavalla, kun liekki palaa seurakunnassa, se tartuttaa muitakin. Ja me voimme nähdä vielä herätyksen ajan. Rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä olet antanut meille itsenäisen ja vapaan Suomen maan. Kiitos, että olet antanut meille oman kansamme. Herra, sinä näet, että meidän maamme on suuressa vaarassa, sillä se on kulkenut pois sinun yhteydestäsi. Se on kääntänyt selkänsä sinulle. Herra, sinä kuitenkin tuossa Raamatun sanassa sanot, että jos sinun kansasi, joka on otettu sinun nimesi, kääntyy, tekee parannuksen, niin sinä annat anteeksi ja teet meidän maamme terveeksi. Herra, me pyydämme, että tämä sana saisi tulla meidän kohdallamme todeksi. Me pyydämme, Herra, että me saisimme nähdä tämän kansan uudistuksen, me saisimme nähdä sen, että sinä teet kansamme jälleen terveeksi. Herra, tässä me olemme. Auta meitä. Jeesuksen nimessä, aamen. Nousemme tunnustamaan yhteisen kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Rukoilkaamme. Iankaikkinen laupias Jumala, sinä ohjaat kansojen kohtalot. Me kiitämme ja ylistämme sinua siitä, että olet voimakkaalla kädelläsi johdattanut kansaamme menneinä aikoina ja antanut sille vapauden ja itsenäisyyden.
Me rukoilemme sinulta, jolta jokainen hyvä anti ja täydellinen lahja tulevat. Auta meitä säilyttämään tämä lahjasi. Varjele valtakuntaamme. Anna rauhan ja keskinäisen yhteyden vallita maassamme. Uskon ja rakkauden kasvaa keskuudessamme. Opeta meitä käyttämään oikein vapauttamme. Auta kansaamme täyttämään tehtävänsä muiden kansakuntien keskellä. Varjele ja siunaa kaikkia julkisen vallan käyttäjiä, valtakunnan ylintä johtoa, kaikkia päättäjiä ja viranomaisia. Anna heidän toimiinsa sinun tahtosi mukaista viisautta. Auta koteja ja kouluja kasvattamaan uutta sukupolvea sinun tuntemiseesi, Jumalan pelkoon ja hyviin tapoihin. Siunaa kirkkosi työ kansamme keskuudessa. Anna meille kaikille armosi, niin että eläisimme täällä sinun lapsinasi ja pääsisimme vihdoin taivaalliseen valtakuntaasi. Jeesuksen nimessä, amen. Ja laulamme virsikirjasta virren 462, jonka aikana kerätään koletti Helsingin kansanlähetyksen kotimaan työlle. Hienoa, että osallistuit Jumalan palvelukseemme striimin välityksellä. Olet myös tervetullut tänne paikan päälle Alppikotiin, Karjalankatu 2A1, Helsinki. Ota vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen.